Mitäs muuten äitis jaksaa? Vieläkö se luulee sitä Kirsiä Miiaksi? No, eiköhän se tilanne rauhoitu. Nyt kun ei enää tapaa. Mistä sä voit olla varma? Tää Kirsi sai töitä ulkomailta. Mut kerrohan nyt sä, miten sun ja Vuorella lempileisku. Oikein hyvin. Varsinkin nyt, kun se jääräpää lupas käyttäytyy ihmisiksi Mariannaan kohtaan. Toivottavasti se ei ole pelkkää sanahelinää. Itse asiassa Sebastian todisti olevansa tosissaan. Se järjesti sovintoillallisen. Siellä me istuttiin saman pöydän ääressä kaikki neljä. Marianna, Sergei, Sebastian ja mä. Eikä tullut edes yhtä ihan pientä tappelua. Meillä oli oikein mukava ilta. No, johan sitä vihanpitoa riittikin. No mut mitäs sulle ja Larilla? Sopu on säilynyt. Vielä kun jostain löytyisi enemmän yhteistä aikaa. No se sama ongelma taitaa olla itse kullakin. Kai sitä pitää vaan sitäkin enemmän nauttia niistä vähistä hetkistä, mitä on. Hei, otetaan miehille, jotka tekee meidät onnellisiksi. Niille. Hei kulta, meillä tuli sua ikävä. Ai moi. Onko sulla kiva ilta? Pitääkin mennä. Haluatteko sitä jotain? Olisiko pullo? Valkkaria. Joo, tosi hyvä. Me saatiinkin just Pinottereelta uusia italialaisia. Hei, onks Marianna muuten täällä? Se lähti jo himoa. Moikka. Niin, hei. Mikä se oli se huvittava juttu, missä sun piti kertoa? No, Sebastian sumoa vahingossa Mariannaksi. No mikä se hauskausuus on? Se tapahtui just kesken. Eikä. Ai kamalaa. Moi. Mitä sä pystyt suhtautumaan siihen noin rennosti? No kyllä mä aluksi suutuin. Mut ihan selvästi se nyt oli Sebastianilta vai joku alitajuinen vihan purkaus. Joo. No. Tapahtuiko tää ennen sitä teidän illallista? Eli nyt kun Sebastian hyväksyy Mariannan, niin tuskin se enää sen nimeä huutelee. No sopii toivo. En mä tiedä kyllä. Onneksi Lari ei ole kutsunut mua vaikka Eliakseksi. Mä varmaan panisin hanskat tiskiin saman tien. Kuulostaa ihan siltä, että sä et edelleenkään ihan täysin luota siihen. Eikö siis luotan totta kai. Eli siis niitten työtoverus on sulle ihan ok? No Lari piti mulle ja Eliakselle semmoisen puhuttelun, että siinä kyllä mustasukkaisuus kaikkos. Sä taisit kaivatakin vähän kurinpalautusta. No oli se kyllä aika miehekästä. Joo. Saatiin paha luottamus rakennettua. Tuo kulta yhdet jallut vielä meille. Hei, oliks sullakin tässä just hiljattain joku ihme nimisen kaadus? Mikä se juttu oli? Niin, joo, oli kun äiti luuli, että mä seurustelen jonkun Marin kanssa. Niin? Ja isä lähti siltä istumalta etsiä mulle jotain tyttöystä. Ajattele, sulla olisi vale sisko lisäksi vielä vale vaimo. Sitten sulla voisi olla pari vale lasta. Vale hamsteri. Joo, hei. Olkaa pikkasen hiljempaa. Kulta, anteeks, me ollaan niin pahoillamme. Joo, ei, mutta ihan oikeesti, olkaa hiljempaa. Tai mun täytyy pyytää teitä poistoon. Oliks toi joku uhkaus vai? Ei. Siis sä oot valmis heittää sun oman poikaystävän siis kesken mäkeen Kalle, täältä. Ihan oikeesti, Kalle. Nyt rauhoitut. Rauhoitu. Rauhoitupa he ite kuule. Tiedätkö mitä? Mukaan paljon huvita katsella sun naamaas. Kyllä minä menen. Taitaa olla vähän liikaa promilleja. Joo, siltä vähän vaikuttaa. Mä katson, että se pääsee turvallisesti kotiin. Kiitos. Moi. Mitä mä tein muka sille? Monika, avoinko mä ihan turhaa päätä Larille? Se inhoo mua. Ei inhoo. Mä oon idiootti. Ei lopeta.
Nyt menet nukkuun pääselväksi, pyydät huomenna anteeksi Larilta ja sitten kaikki on selvitetty. Ei, en mä voi odottaa niin kauan. Hei, mä soitan sille. No niin, ei se vastaa mulle, ei se halua edes puhua mun kanssa. Se on töissä, ei se pysty nyt vastaamaan. Mun pitää mennä pyytää siltä anteeksi nyt saman tien. Olisiko parempi odottaa huomiseen? Huomenna voi olla liian myöhään. No, jos mä sitten tuun vielä sun mukaan. Ei, ei sun tarvi. Kato, kyllä sä voit mennä nukkumaan. Minä hoidan tän, kato. Mä oon lääkäri. Tää on miesten juttu, kyllä minä hoidan. Moi. Teillä taisi ylilääkärin kanssa lähteä vähän lapasesta. No joo. Oli kuitenkin kivaa. Oli. Mutta ei niin kivaa kuin herätä sun vierestä. Toivottavasti Kallella on yhtä ihana herätys. Huomenta.